Oikein hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa meidän Code of Conduct Community infovebinaariin. Tosi kiva, että niin moni pääsi ilmoittautumaan ja on linjoilla tai vaihtoehtoisesti katsomassa tätä tallennetta. Mun nimi on Niina Ratsula ja olen Code of Conduct Companyn perustaja ja myöskin Code of Conduct Communityn yksi hosteista. Ja mulla on seuraavan puolen tunnin aikana ilo kertoa teille, mistä meidän kestävän työelämän yhteisöstä Code of Conduct Communityssä on kyse. Ja oikeastaan tähän alkuun aika kiva jotenkin todeta, että tasan vuosi sitten me pidettiin ensimmäinen infovebinaari Code of Conduct Communitystä, ja silloin me kerrottiin, että me ollaan lanseeraamassa tällaista yhteisöä, ja jäseniä silloin oli vasta 0, ja se oli oikeastaan idea, johon me tiimin kanssa uskottiin. Tätä yhteisöä on hostaamassa mun lisäksi mun kollegat Kiia Karvetti ja Sanna Kalliokoski. Kiia on itse asiassa tällä hetkellä myöskin tuolla linjoilla, ja kaikki kysymykset, mitä teillä herää kommentit, niin Kiia siellä niihin vastailee parhaansa mukaan ja tarvittaessa nostaa myöskin tänne linjoille niitä kysymyksiä. Eli tosi mielellään saa esittää kysymyksiä ja niitä voi laittaa myöskin tämän webinaarin jälkeen samaan postiosoitteeseen, mistä tämä kutsu tuli, taikka sitten mulle vaikka suoraan viestillä niina@codeofconduct.fi. Mutta vuosi sitten tämä oli vielä haave, ja nyt vuotta myöhemmin minulla on ilo kertoa, että Code of Conduct Community on nyt tähän asti jo vuoden toiminnassa olemassa ollut yhteisö, joka tuo ihmiset yhteen kestävän työelämän äärelle. Eli me ollaan yhteisö kaikille niille yksilöille ja ihmisille, jotka jollain tavalla kokee, että oma tarkoitus työelämässä on edistää vastuullista liiketoimintaa, kestävää työelämää ja eettisiä toimintatapoja. Ajatus tällaisesta yhteisöstä syntyi pitkälti siitä, että monesti työelämän yhteisöt on targetoitu jollekin aika rajatulle porukalle. Ja nyt me ajateltiin, että meillä on tässäkin maailman ajassa tosi paljon erilaisia organisaation yksiköitä, eri tasoisia tehtäviä organisaatioissa ja eri taustalla olevia ihmisiä, joilla kuitenkin on viime kädessä se sama yhteinen missio tehdä sitä kestävämpää, parempaa, vastuullisempaa liiketoimintaa ja työelämää. Joten me haluttiin luoda sellainen yhteisö, jossa ei ole niin väliä, mikä sun rooli tai titteli on, tai että ootko sä välttämättä edes jossain niin kuin isossa organisaatiossa, vai edustatko sä vaikka itseäsi yrittäjänä, vai oot sä ehkä kenties niin kuin joidenkin töiden välissä, vaan itsenäinen ajattelija. Me halutaan tuoda tämmöinen yhteisö ihmisille, jotka on näistä teemoista kiinnostuneita. Ja tuossa taustalla näkyy nyt muutamia esimerkkejä, että ketä meidän yhteisössä on tällä hetkellä. Eli siellä rooli voi olla vastuullisuuteen liittyvä, se voi liittyä ethics and compliance-toimintoihin. Meillä on HR:stä porukkaa, meillä on tarkastusalalta, viestinnän puolelta, juristeja, meillä on erilaisilla taustoilla tulevia ihmisiä rakentamassa tämän yhteisön, ja se on sen, mikä tekee tästä yhteisöstä myöskin uniikin ja monimuotoisen. No, Code of Conduct Community, mistä oikeastaan on kyse? Me ollaan siis yhteisö, ja jo tämän ensimmäisen vuoden saadun palautteen pohjalta nimenomaan se tärkein arvo, ja mikä syntyy olemalla osana tätä yhteisöä, on se yhteisön voima. Eli se, että sä löydät ihmisiä, joilla on erilaisia ajatuksia, joiden kanssa sä voit sparrata, joiden kanssa sä voit oppia, ja joiden kanssa sä voit tulla semmoiseen turvalliseen tilaan, missä sä voit hyvin avoimesti ja vapaastikin kertoa ehkä sun työhön tai organisaatioon liittyvistä haasteista, mutta myöskin niistä onnistumisista. Ja meillä on ehkä 3 tällaista keskeistä, niin kuin, voisiko sanoa, niin kuin syytä tai myyntiargumenttia, minkä takia meidän yhteisö on ihan huippujuttu. Ensimmäinen on se, että me kokoonnutaan aina jonkun tosi tarkkaan ennalta kuratoidun teeman ja asiantuntijavieraan parissa inspiroitumaan yhdessä. Eli tämä ei ole vaan jotain päämäärätöntä verkostumista, vaan me ollaan valittu semmoisia teemoja, jotka mahdollisimman monimuotoisesti kattaisi
semmoisia kysymyksiä ja sellaisia niin kuin asiantuntijan näkökulmia, joita me uskotaan, että me tarvitaan sekä yksilöinä että yrityksinä, jotta me voidaan kestävämpää liiketoimintaa rakentaa. Eli meillä on joka kuukausi tämmöinen hybriditapahtuma, missä on joku asiantuntija. Nämä asiantuntijat voi tulla niin kuin akateemista maailmasta. Siellä on pitkän linjan kestävyyden ja ethics and compliance-työn parissa olevia ikään kuin käytännön työn asiantuntijoita, ja sitten meillä on paljon oman alansa vaikuttajia, jotka lukeutuu Suomen huippupuhujiin ja vaikuttajatyötä tekeviin huippuasiantuntijoihin. Eli tosi monimuotoisesti erilaisia teemoja, erilaisia ihmisiä. Ainoana läpileikkaavana teemana on se, että jotenkin se teeman pitää liittyä siihen, että me rakennetaan kestävämpää työelämää ja liiketoimintaa. Eli näissä kuukausittaisissa tapaamisissa me inspiroidutaan, tavataan muita yhteisön jäseniä ja opitaan vaihtuvilta asiantuntijavieraita. Ja näiden kuukausittaisten kohtaamisten lisäksi meillä on sitten paljon muutakin kohtaamista. Ajatus on se, että meillä on yhteisö, ja kun me kuulutaan yhteisöön, niin siellä on itse asiassa ihmisiä, jotka saattaa painia samanlaisten kysymysten kanssa, mutta ehkä tarjota myöskin erilaista näkökulmaa, tuoda ehkä erilaisen organisaation näkökulmaa tai eri yksikön näkökulmaa. Eli ehdottomasti se yksi meidän yhteisön helmi on se, että rakentaa sitä omaa verkostoa ja omaa yhteisöä niiden ihmisten parissa, joiden kanssa voi sitten sekä näissä meidän tapaamisissa, mutta myöskin tapaamisten ulkopuolella sparrailla ja jakaa ajatuksia. Ja oppiminen on meidän kolmas tärkeä teema meidän yhteisössä. Eli totta kai joka kerta, kun me kohdataan livenä tai linjoja pitkin, niin meillä on tavoitteena oppia. Ja jokaisen meidän yhteisön perustajankin ajatus on aina se, että kun me mennään tapahtumaan, niin me halutaan oppia jotain uutta, haastaa omaa ajattelua, löytää ehkä just se näkökulma, mitä ei olla aikaisemmin osattu edes ajatella. Ja näiden live-kohtaamisten lisäksi meillä on hyvin laaja verkkokoulutusakatemia, Code of Conduct Academy, ja tämä on täysin digitaalinen koulutus- tai oppimisympäristö, johon me ollaan rakennettu yli 100 kestävän työelämän, vastuullisen liiketoiminnan ja hyvän hallinnon niin kuin tematiikkaan pohjautuvaa koulutusta. Ja ajatus on se, että me ollaan täällä myöskin me yhteisömanagerit ikään kuin sparraamassa siinä, että jos on jotain tiettyä teemaa, aluetta, missä haluaa itse ehkä oppia syvällisemmin, voidaan rakentaa sinne omia koulutuspolkuja, mutta myöskin tämä toimii semmoisena vähän niin kuin Netflixinä, että kun haluaa johonkin, on vaikka tulossa joku teema, haluaa oppia jotain uutta tai haluaa saada viimeisemmät päivitykset jostain ajankohtaisesta kestävyysteemasta, niin tuolta meidän verkkokoulutusalustalta voi käydä sitten itseään kouluttamassa. Eli tämä on se, mitä kaikkea siihen communityin kuuluu, ja tässä vielä vedettynä yhteen, mistä oikeastaan yhteisössä on kyse. Eli joka kuukausi, kun meillä on näitä tapahtumia, jotka mainitsin, niin voi itse valita, tuleeko livenä paikalle. Me tavataan aina täällä Helsingissä Boffisella täysin tässä rautatieasemaa vastapäätä, eli pääsee tosi hyvin junalla vähän kauempaakin tähän meitä tapaamaan livenä, mutta sitten meillä on ihan yhtä tärkeää meidän verkon kautta osallistuvat jäsenet. Tosi moni meidän yhteisöjäsenistä tulee silloin tällöin verkon kautta ja silloin tällöin livenä, mutta ehdottomasti tämä tämmöinen live-tapaaminen on niin kuin, semmoinen, mihin halutaan kannustaa aina silloin, kun se on mahdollista. Näihin voi oman valinnan mukaan sit aina ilmoittautua. Ja täällä live-tapaamisissa meillä on tietenkin aina hyvät tarjoilut ja myöskin sit vähän pidempi aika sparrailla vapaamuotoisesti ja keskustella muiden yhteisön jäsenien kanssa. Lisäksi meillä on hybridi-aamukahveja, eli järkätään aina meidän kuukausitapahtumien välillä. Tämmöinen aamukahvi voi tulla tänne meidän toimistolle hörpimään tai tulla linjoja pitkin, ja siinä ollaan pyritty sitten aina nostamaan joku ajankohtainen teema. Se voi olla joku yhteisön jäsenen ehdottama tai sitten joku, mikä on noussut vaikka edellisessä tapahtumassa. Viimeksi puhuttiin johdon sitoutumisesta eettiseen liiketoimintaan, ja sitä edellisellä kerralla puhuttiin Omnibussin tilanteesta, ja ensi kerralla voidaan puhua siitä, mikä silloin on ajankohtaista tai kiinnostavaa.
Tosiaan meillä on sitten sen akademin lisäksi, missä voi itse käydä kouluttautumissa, niin meillä on meidän omat asiantuntijat, eli minä, Kiia ja Sanna, täysin yhteisön käytettävissä, eli yhteisön jäsenenä saat sparrausta 4 kertaa vuodessa sun valitsemasta teemasta. Eli voi olla vaikka tilanne, että olet kirjoittamassa uusia korruptiovastaisia periaatteita ja haluat, että joku lukee ne läpi ja sparrailee, että miten joku kannattaisi muotoilla, tai sitten mietit, että miten ne eettiset periaatteet kannattaisi omassa organisaatiossa lanseerata, tai sitten pohdituttaa, että kun ilmoituskanava on ollut 5 vuotta pystyssä, mutta yhtään ilmoitusta ei ole tullut, mitä voitaisiin tehdä. Eli teema voi olla täysin sun valitsema, ja me asiantuntijat ollaan käytettävissä tämmöiseen vapaamuotoiseen sparrailuun. Eli tätä kaikkea se yhteisössä oleminen tarkoittaa, ja nyt mulla on ilo ja kunnia kertoa teille sit tarkemmin tästä meidän sisällöstä. Tässä nyt näkyy meidän ensi syksyn ohjelma, joka on julkaistu jo jokin aika sitten. Eli tämä meidän yhteisön jäsenyys perustuu vuosimaksuun, ja me otetaan uusia jäseniä aina alkusyksystä ja alkuvuodesta. Eli nyt elokuussa alkaa meidän ikään kuin seuraava ohjelma. Ja tässä näkyy nyt syksyn ohjelma. Ja niin kuin näkyy tuosta naamagalleriasta, niin meillä on tosi monimuotoinen ja monipuolinen ohjelma, ja nämä aiheet on tarkoituksellakin tosi eri tasoisia. Meillä on ajatuksena se, että me halutaan tuoda aina jotain sinne ohjelmaan sellaista konkreettista, semmoista käytännönläheistä, minkä avulla voidaan oikeasti niin kuin kehittää sitä organisaation toimintaa ja viedä sinne omaan työhön, omaan organisaatioon jotain hyvin niin kuin konkreettista. Ollaan tänä keväänä esimerkiksi puhuttu hyvin tällaisilla konkreettisilla termeillä ilmoituskanavista tai code of conducteista ja niin edelleen. Mutta sitten meillä on myöskin hyvin tämmöisiä ylätason teemoja, jotka tuo sitä omaa näkökulmaa. Elokuussa meillä on yksi varmasti Suomen ja suomalaisen vastuullisuus niin kuin työn pioneereja, pitkän linjan toimija, upea työtä vastuullisuuden eteen tehnyt monissa organisaatioissa Leija Rankinen, joka tällä hetkellä on ST1 vastuullisuusjohtajana. Ja hän on kirjoittanut myös kirjan kollegansa kanssa Menesty kestävästi, jossa Leija tosi kivalla tavalla mun mielestä myöskin nostaa esiin sitä, että vastuullisuustyöhön liittyy aina kitkaa. Ja se, että mun mielestä tämä kitka-sana on ihan hirvittävän tärkeä ja mielenkiintoinen vastuullisuustyössä, ethics and compliance-työssä, koska sen käsittelyyn me tarvitaan niin kuin sitä osaamista ja oppia. Joten ollaan kutsuttu Leija puhumaan nimenomaan vastuullisuuden johtamisesta, mutta myöskin siitä kitkasta, mitä siihen liittyy ja miten sitten pärjätä sen kitkan kanssa. Syyskuussa jatketaan sitten yrityskulttuurin parissa. Varmasti jokaisella suuremmalla osalla meistä tulee mieleen yksi nimi, kun puhutaan, että kuka on ikään kuin yrityskulttuurin johtamisen tämmöinen edelläkävijä ajatusjohtaja. Ja sehän on Panu Luukka, joka on tästä aiheesta pitkään ja paljon kirjoittanut, puhunut ja perustanut hyvin menestyksekkään Leidenschaft-yrityksen aikanaan. Ja syyskuussa Panun johdolla sitten pohditaan sitä, että miten me oikeasti muutetaan yrityskulttuuria. Se lienee kestävän työelämän rakentamisessa hyvin olennainen kysymys ja tavoite, että me jollain tavalla koitetaan jatkuvasti parantamaan ja kehittämään sitä meidän kulttuuria. Ja meidän yhteisön semmoinen yksi pikkubonus on, että aina välillä me halutaan ilahduttaa meidän jäseniä jollain pienellä tämmöisellä lahjalla. Ja nyt syksyn osalta yhteisön kaikki jäsenet saavat 2 kirjaa. Ensimmäinen kirja on valinnan mukaisesti saa valita joko tuon Panu Luukan uusimman tulevaisuus kyvykäs organisaatios tai sitten tämän Leija Rankisen ja Kaisa Kuritun kirjoittaman Menesty kestävästi kirjan. No sitten lokakuussa mennään taas aivan eri sfääreihin. Meidän teemana tai kysymyksen asettelussa on välittämistä vai valvontaa, organisaation sisäiset kontrollit. Ja tämä on nyt semmoinen aihe, joka niin kuin sanotaan, ei varmaan niin kuin vedä itse puoleensa aina yhtä innokkaasti ihmisiä niin kuin samalla tavalla kuin vaikka yrityskulttuuri, mutta
tämmöinen niin kuin, hyvä hallinto, hyvä sisäinen valvonta, sisäinen tarkastus, nämä on tämmöisiä hyvän hallinnon ja sen niin kuin governance-puolen tosi keskeisiä elementtejä. Ja me ollaan meidän yhteisössä vähän sitä mieltä, että ne jää vähän varjoon, kun me puhutaan niin paljon siitä ympäristövastuusta ja sosiaalisesta vastuusta. Joten lokakuussa oikeastaan niin kuin halutaan nostaa tavallaan sitä governance-palikkaa jollain tavalla niin kuin esiin, ja ollaan kutsuttu henkilö meidän vieraaksi, joka on tehnyt todella pitkän uran niin kuin sisäisen valvonnan kehittämisen parissa, sisäisen tarkastuksen johtamisen parissa ja myöskin ethics and compliance-työn parissa. Eli saadaan niin kuin näkökulmaa siihen, että miten oikeasti, mitä se oikeastaan se sisäinen valvonta on, mitä sisäinen tarkastus on ja miten meidän pitäisi niin kuin, myöskin sellaisessa roolissa, jossa nämä ei ole meidän niin kuin ehkä päivittäisellä agendalla, niin miten me voitaisiin hyödyntää ja miten meidän pitäisi ymmärtää niistä sen kestävän organisaation niin kuin rakentamisessa. Eli silloin saadaan Aija Häkli meidän vieraaksi, joka tällä hetkellä vetää Ahlströmin Ethics and Compliance-toimintoa. No sitten marraskuussa lähdetään taas sitten. Tämä on itse asiassa meidän yleisön toive. Tuli tuossa joku aika sitten toiveeksi, että hei, että olisi kiva miettiä vähän niin kuin sit niitä tilanteita, kun kriisi iskee ja ei pelkästään, että mitkä ovat tällaiset niin kuin kriisinhallinnan ja kriisiviestinnän niin kuin ABC, vaan niin kuin, mitä tapahtuu siellä organisaation kulisseissa silloin oikeasti, kun maito on jo kaatunut. Ja tähän Suomesta löytyy tasan ainakin omassa mielestäni yksi asiantuntija, joka nousee mieleen, kun puhutaan kriisiviestinnästä ja sellaisesta hyvin konkreettisesta ja inspiroivasta tavasta niin kuin suhtautua myöskin tällaisten vastuullisuuskriisien hallintaan. Eli Katleena Kortesua tulee silloin meidän asiantuntijan vieraaksi. Ja sitten joulukuussa päästään sanoista tekoihin. Yhdenvertaisuustyö on tämmöinen vakioteema tietenkin kestävän työelämän yhteisössä. Teema, joka on hyvin ajankohtainen tällä hetkellä. Saa nähdä, miltä maailma näyttää joulukuusta, mutta silloin meillä tavoitteena mennä hyvin niin kuin, konkreettiselle tasolle siinä, miten rakentaa aidosti yhdenvertaista ja osallistavaa työelämää. Ja toki ottaen huomioon tämän tilanteen, miten maailma on myöskin niin kuin tämän D-keskustelun myötä tässä muuttunut ja tulee muuttumaan. Ja silloin me saadaan vieraaksi meidän aivan huikea vieras palkittu työelämävaikuttaja Amin Hassan Koforelta. Siinä on meidän syksyn ohjelma ja nytten mulla on ilo kertoa teille tässä tälle yleisölle ensimmäistä kertaa meidän kevään 2026 ohjelma, joka me ollaan juuri saatu kasaan ja sen julkistus tapahtuu näin. Eli keväällä jatkuu mielenkiintoiset aiheet. Me aloitetaan tammikuussa vähän niin kuin uusi vuosi pohtimalla sitä, että mitä menestys on vuonna 2026. Että tässä muuttuvassa maailmassa ja kun tavoitteena on kestävä tulevaisuus, kestävä kulttuuri, kestävä liiketoiminta, niin me tarvitaan myös vähän niin kuin uudelleen määrittelyä sille, että mitä se menestys on. Mitä asioita meidän pitäisi ajatella, että kuvastaa menestystä sen tehokkuuden ja taloudellisen kannattavuuden ja kasvun rinnalla. Joten meille tulee alustamaan teemalla, mitä menestys tarkoittaa, tätä kysymystä pitkään tutkinut aivan huikea kestävän työelämän ja yhteiskunnan tutkiva professori Arto O. Salonen. No sitten me todettiin itse asiassa joku aika sitten, että hitsi vie, että maailmassa tapahtuu paljon ja meillä on aina vietettynä niin kuin maksimissaan 1,5 vuotta eteenpäin communityn ohjelma, että aika kiva juttu olisi pitää siellä myös sellaisia yllätysaiheita, koska me ei tiedetä, missä maailma on. Se me ollaan opittu tässä seuraavan vuoden aikana, joten helmikuun aihe tarkentuu. Ja tämä on semmoinen aihe, että meidän yhteisön jäsenetkin voi olla siinä joulukuussa silleen, että hei, nyt olisi tämmöinen juttu, mä haluan jutella tästä lisää, ja sitten siitä tulee helmikuun yllätysaihe. Maaliskuussa mennään sitten työelämän pimeälle puolelle, eli jos me ajatellaan, että tässä vastuullisuustyössä, compliance-työssä, tarkastustyössä väärinkäytökset ja niiden tutkinta, niiden käsittely on tosi keskeinen osa sitä toimivaa
tavallaan vastuullisuus- ja compliance-työtä. Ja meillä suomalaisissa organisaatioissakaan ei ole hirveän paljon ehkä semmoista osaamista eikä myöskään niin kuin kulttuuria sille, että miten aidosti me käsitellään väärinkäytöksiä, sellaisia epäilyjä ja tehdään sitä niin kuin, ammattimaisesti. Joten me ollaan kutsuttu tänne sellainen kaksikko Tvendalta, Viivi Lajunen ja Tytti Saarinen, jotka ovat viimeiset 20 vuotta, eivätpä muuta ole tehneetkään kuin oikeasti rötöksiä ratkoneet. Eli Tytti ja Viivi tulee niin kuin raottamaan meille verhoa siitä, että miten me voidaan organisaatiossa kehittää sitä osaamista, valmiutta, käsitellä, ei vaan niin kuin mitään isoja taloudellisia väärinkäytöksiä, vaan ylipäätänsä niin kuin ilmoituskanaviin tulevia asioita, tehdä asianmukaista tutkintaa ja ehkä ymmärtää vielä vähän paremmin niitä väärinkäytösriskejä ja sitten tämmöisiä laajemminkin niin kuin organisaation toimintaperiaatteiden vastaista toimintaa ja miten olla siinä parempi, koska mä uskon, että se on aihe, jossa me tarvitaan kaikki aina vähän osaamista. No sitten mennään taas ihan eri maailmoihin huhtikuussa, jos miettii, että maailma muuttuu, organisaatiot muuttuu ja ihan varmasti nytkin meillä on linjalla paljon ihmisiä, jotka miettii, että miten sopeutua muutoksiin ja kehittää suorituskykyä ja miten tehdä ylipäätänsä päätöksiä, hyviä päätöksiä silloin, kun me ollaan paineiden keskellä. Ja tämmöisenä aikakaudella niin kuin ihminen, joka pystyy tuomaan meidät niin kuin mielen suorituskyvyn ja resilienssin hallinnan pariin, niin on ehdottomasti kestävän työelämän keskeinen kysymys, joten aivan huippua saada Harri Gustafsberg meidän vieraaksi huhtikuussa. Ja sitten toukokuussa meidän teemana on huolellisuusvelvoite. Itse asiassa nyt meidän kesäkuun tämän kevätkauden viimeisessä communityn tapaamisessa meillä on ihmisoikeudet teemana, jolloin katsotaan vähän, että miltä yritysvastuudirektiivi näyttää ja mitä yritysten pitäisi ymmärtää siitä omasta ihmisoikeushuolellisuusvelvoitteesta ja lähteä tekemään sitä. Tämä on vähän nyt jatko-osaa sille, eli ensi keväällä sitten mennään tosi konkreettiseen maailmaan. Ollaan haluttu saada tavallaan ihminen, joka on tehnyt tosi pitkään vastuullisuustyön parissa töitä ja myöskin siellä arvoketjujen parissa, joka osaa kertoa, että miten se aidosti, kun meillä huolellisuusvelvoite tulee siellä juridiikan myötä ja meidän pitäisi osata kehittää niitä ihmisoikeushuolellisuusprosesseja. Mitä se ihan käytännön tasolla tarkoittaa? Miten tehdä yhteistyötä siellä omassa arvoketjussa, ottaa mukaan siihen toimintaan ja olla interaktiossa niiden eri oikeudenhaltijoiden kanssa. Tähän me saadaan käytännönläheinen, konkreettinen, inspiroiva esitys SOKin S-ryhmän vastuullisuusjohtajalta Nina Elomaalta. Ja sitten ensi vuoden kesäkuussa on myöskin toiveaihe, eli siinä sitten voidaan jossain kohtaa äänestellä yhteisön kesken, että minkä aiheen parissa halutaan jatkaa. Mutta joo, nyt mä oon käynyt läpi, mitä niin kuin yksi vuosi sisältää niin kuin näiden meidän kuukausittaisten teemojen lisäksi. Ja aika kertoa vähän, että mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa, miten sun on mahdollista osallistua tähän yhteisön toimintaan. Ja vuosi sitten meillä oli 2. alkava vuosimaksu, ja tässä kohtaa näin avoimuuden nimissä, niin haluan kertoa, että me tässä ollaan paljon tietenkin keskusteltu meidän jäsenten kanssa ja ihmisten kanssa, jotka haluaa olla osana yhteisöä, ja yllättävän usein kuultiin myös tuolta kentältä, että haluttaisiin tulla mukaan, mutta budjetti on aina mikä välillä saattaa estää osallistumista, niin ollaan nyt myöskin pysyvästi madallettu meidän yhteisön jäsenmaksua, jotta entistä useammalla olisi myös mahdollisuus taloudellisesti osallistua tähän yhteisöön. Eli vuosimaksu, millä sä saat kaikki nämä tapahtumat, eli osallistumisen, siihen liittyvät tarjoilut, siihen liittyvät tallenteet, pääsyn sinne verkkokoulutusalustalle, pääsyn verkostoon, aamukahveille, sitten nämä parit kirjat, unohdin muuten mainita, että tuossa oli vielä sit ajan esityksen jälkeen saadaan myös sisäisen valvonnan kirja, jonka olen itse kirjoittanut. Ja nämä kaikki, plus sitten se henkilökohtainen sparraus, niin kuin jopa 4 kertaa vuodessa, niin on 1 990 € per vuosi per henkilö. Mutta sitten meillä on myös nyt tämmöisenä uutena lisänä ensi kaudelle
mahdollisuus osallistua kevyemmin, eli jos tuntuu, että ei ole ensi vuonna mahdollista niin kuin antaa koko tälle yhteisön ikään kuin sisällölle sitä itseään, että ei välttämättä pääse vaikka näihin fyysisiin tapaamisiin, ei ole tarvetta sparraukselle, niin sitten on mahdollista osallistua tämmöisellä Light-jäsenyydellä, joka on 590 € vuodessa. Ja tämä Light-jäsenyys käytännössä tarkoittaa, että saat pääsyn sinne Code of Conduct Academyin, missä meillä on yli 100 verkkokoulutusta, ja sinne tulee myöskin näiden meidän yhteisötapaamisten alustukset, eli kaikkien näiden asiantuntijoiden alustukset, jotka äsken tuossa jaoin. Ja tuosta vielä ihan vaan, että mitä kaikkea sieltä meidän verkkokoulutusalustalta löytyy. Siellä on hyvin laajasti erilaisia kestävän työelämän teemoja ihmisoikeuksista, DEI-asioihin, sisäisestä tarkastuksesta, eettisiin riskeihin, korruption torjuntaan, CSRD:hen ja niin edelleen. Ja ketä meidän yhteisössä on jo mukana? Toivottavasti tähän listalle saadaan sunkin nimi. Niin kuin näkyy, meillä on hirveän pitkä liuta erilaisia eri tason, eri niin kuin organisaation yksiköitä ja erilaisista rooleista. Ja tietenkin toivotaan, että saadaan sinut tähän listalle mukaan. Mitä meidän yhteisöstä on sanottu, niin sanotaan näin, että niin kuin ihan alkuun sanoinkin, niin että kyllä se selvästikin tavallaan se yhteisö on se juttu, mikä tässä saa sen positiivisen, ihanan tunteen ihmisissä aikaan, että on joku, kenen kanssa jakaa, joku, keneltä oppia, joku, kenen kanssa tulla ja samaan tilaan ja ikään kuin yhteisten teemojen äärellä ja saada sitä perspektiiviä. Meidän yhteisön jäsenillä on myös mahdollisuus sitten käyttää tämmöisiä, käyttää tilaisuutta kutsua omia kollegoitaan, kavereitaan mukaan, eli sekä tähän full- että light-jäsenyyteen liittyy mahdollisuus, että voi kutsua eri tilanteisiin mukaan, joko sinne meidän tapahtumiin tai sitten tuonne akademiin, ja sitten myöskin lisäjäsenet saavat jäsenyyden samasta organisaatiosta madalletulla hinnalla. Eli nyt jos teillä on, vaikka tiedätte, että joku omasta organisaatiosta on meidän yhteisön jäsen, niin sulle silloin meidän yhteisön vuosimaksu on edullisempi. Mutta tässä oli, mistä Code of Conduct Communitystä on kyse. Mä haluan koko sydämestäni toivottaa just sut tervetulleeksi mukaan. Olisi ihan huippua saada ensi syksylle uutta osaamista, uutta näkökulmaa, uusia ihmisiä meidän monimuotoiseen yhteisöön. Se, miten sä pääset mukaan, niin ihan vaikka laittamalla mulle suoraan sähköpostia tässä ja nyt. Ja tuolta meidän sivuilta codeofconduct.fi/community löytyy myöskin suoraan tämmöinen rekisteröitymislinkki, jota kautta sitten se virallinen ilmoittautuminen tehdään. Mutta tässä kohtaa Kialle nopea kysymys, että onko linjoilta jotain kysymyksiä, joihin meillä on vielä vastaamatta. Kiitos Niina. Sä varmasti kattavasti vastasit jo kaikkiin kysymyksiin, ei ole täällä linjoilla tähän hätään, mutta voi tosiaan laittaa kelle tahansa meistä jälkeenpäin, jos tulee jotain kysyttävää tai ajatuksia, niin saa ehdottomasti laittaa sähköpostia tai soitella perään. Mahtava juttu. Kiitos kaikille osallistumisesta, ja tuosta löytyy vielä meidän koko tiimin yhteystiedot, eli minä, Sanna ja Kiia ollaan kaikki siellä hostaamassa meidän tapahtumia ja tullaan näkemään näissä kuukausittaisissa tapahtumissa, sparrauksissa ja aamukahveilla, ja toivon, että näemme Code of Conduct Communityn merkeissä. Lämmin kiitos osallistumisesta.